Marraskuussa Fast Channel laajenee. Meillä aukeaa uusi osio, joka on nimeltään Combat TV. Se tulee käsittelemään kamppailu-urheilua. Ja näitä esimerkkilajeja ovat muun muassa lukkopaini, Brasilia jujutsu, nyrkkeily ja thai-nyrkkeily. Ja tästä osiosta vastaa Pietiläisen Janne, joka onkin meillä tänään täällä haastattelussa. Janne, kertoisitko vähän tästä grappling-ohjelmasarjasta, joka nyt on alkamassa? Joo, tämä mun vastuulla oleva grappling-osio käsittelee näitä lajeja, missä keskitytään ikään kuin vääntämiseen. Elikkä mahdollisia lajeja tässä olisi esimerkiksi brasilialainen jujutsu, lukkopaini, judo, paini, venäläinen sambo. Ja ne osat, mistä mä itse vastaan, on brasilialainen jujutsu ja lukkopaini. Ja tämä sana grappling viittaa juuri tämmöisiin lajeihin, missä keskitytään vääntämiseen. Ja tarkoitus on käydä näitä lajin perusteita, vähän avata lajia ulkopuolisille. Kenelle tämä ohjelmasarja on suunnattu? No, tässä on aika laaja semmoinen potentiaalinen katsojakunta, että ensisijaisesti meidän tarkoitus on vähän tehdä tätä lajia ihmisille tutuksi, avata pikkusen, mistä siinä on kysymys, miten sitä harjoitellaan tai miten me sitä harjoitellaan. Toisaalta myös toivon, että näillä voitaisiin antaa pikkusen myös sellaisille ihmisille, joille nämä lajit on jo tuttuja, antaa ehkä jotain pieniä tekniikkavinkkejä noihin muuten periaatteessa tuttuihin tekniikoihin, avata pikkusen yksityiskohtia. Uskon, että se pystyy antamaan myös lajiharrastajille jotain. Ja tietysti nyt täytyy huomioida se, että kamppailulajien historiassa kukaan ei ole oikeasti opettanut toisia ihmisiä kamppailemaan pelkkien videoiden avulla, että mikään kirjekurssi tänne ei ole tarkoituskaan olla, vaan tehdä lajia pikkusen tutuksi ja tutummaksi kaikille. Minkälaisia teemoja tässä grappling-ohjelmasarjassa käsitellään? No, lukkopaini ja brasilianjutsu ottelu rakentuu hyvin vahvasti näiden matossa tällaisten erilaisten asentojen tai positioiden ympärille. Ja sen vuoksi myös tämä meidän ohjelmasarja rakentuu ikään kuin näihin positioihin. Eli yhdessä jaksossa käydään aina yksi tällainen positio lävitse. Katsotaan siitä huomioitavia asioita ja yksityiskohtia. Ja käydään sitten jotain tekniikoita, mitä siitä kyseisestä positiosta on mahdollista tehdä. Kiitos, Janne. Combat TV aukeaa marraskuussa, joten pysykäähän kanavalla.